meikällä se nimi on Jon Oloks ja tervetuloa uuden video pari David aiheena on Popeda Lokomo lähtölaskenta päivä 4. Ajatellaan 4 jo. Se on jo. Eli huomenna päättyy tämä projekti. Hoho. Kuumaa ilmaa tuolle tuolta pleikkarista. No joo. Ensiksi lauletaan Popetaa, sitten pelataan tabletilla ja kuvataan pelivideoita. Täällä on myös tableti. Tabletin peli joulukalenterin. Joo. Mä halusin laittaa tämän taulun seinälle, mutta mulla ei ole sellaista rautalankaa, että sais. Mulla on jo yksi taulu seinällä, mutta mä joutuisin pöllimään paprikapannulla. En mä tiedä, pölli, mutta kumminkin. Ajatellaan huomenna, meikäläisellä on kunnon pikkujoulupileet. Huomenna ei tarvi mennä töihinkään, mutta mä en voi täältä lähteä, kun ruokaposti tulee huomenna. Tänä tai huomenna voisi tehdä tämän vuoden miiminä ASMR video. Joo. Huomenna minä käydä suihkussa ennen kuin mä lähden.
Voisin vaikka heti aamulla käydä suikussa, kun mä herään. Jos tänään lauleena, niin huomenna aloitella 11 lauletaan papetaa, sitten 1 voisi laulaa joululauluja. Ja ehkä jotain vähän muutakin kuin joululauluja. Tästä vähän mummomuusia. Joo, mä en oo enää niin väsynyt mitä viime viikon ja sit vielä maanantai ja tiistai. En mä oo niin väsynyt ollut enää. Olen pikkusen virkistynyt jo. Et joo, eli mä oon vissi parantumassa päin, kun mä lähdetään se on jo. Joko kipeyden jälkeen juttu tai sitten noin ulkoilma tai ilma muutenkin. Ja sitten ihan pullokasti tekko täältä näin. Hei muuten! Joo, mä tiedän mitä mä teen. Jos minä sattuisin täältä muuttamaan, täällä johonkin yksin asumaan, niin jos mun tekee mieli kastinetta ja muusia ja niin poispäin, niin mä menen kauppaan, ostan valmiiksi tehty itse kastike ja sitten lihapulli ja perunamuusia, niin koska kyllä valmis ruoka on helppo tehdä. Ei niillä ole 2-2 siinä varmaan raju, mutta valmis ruoka, jos niin ostaa valmiiksi kastike ja valmiina lihapulle, niin siinä menee hetki, kun sitä tekee. Ei mene aina tunnia, jos ettei niinku valmis. Ettei niinku tarvi tehdä sitä jauhoista ja vedestä ja tai mistä muu. Niin. Kauheen nälkä. Mä oon niin kaikki. Joo, ehkä parempi vai tämä kokkaankin maanantaina jotain tiistai ja keskiviikkoja, niin en tiedä vielä mitä mä kokkaan, mut suunnitelmissa on. Vitsi, tää on kyllä sotkuinen. Meinasin sitten istuu tabletin päälle. Missä on kaikki lusikat? Eikö se saarukka? Mene jo sanottiin se kaisi. Joo, ehkä huomenna ei laulu. Näin siis tänään ei lauleta ollenkaan. Huomenna voisi laulaa sitten. Ja niin kuin 2 tunnin minusta videoa.
Joo. Ensi vuonna ei tuu enää ollenkaan mitään maratonjuttuja. Ensi vuonna sitten loppuu. Jolle sit tuu Halloween, viikko mood ja talvinen mood, mut en mä niin. Ei täällä ole yhtä haarukka. Missä on kaikki haarukot? Että mun mitä siivota huone. Jos vaikka tyttöistä tulee joku päivä kylään, niin se ei välttämättä halua nähdä tänne sitä sekä melskaa. Mä en tiedä, missä mun haarukkat menee. Ruokakin tuli. Jaha. Löytys. No niin, hyvä. Laitetaan sut vielä hetkeks mikroon. Onhan mä asunut täällä aika kauan. Mitä nyt tulee? 5 tai 6 vuotta. Et joo. Aika kauan mä olen täällä samassa kämpässä asunut vuodesta toiseen. No en mä tiedä vuodesta toiseen. Kun mä muutin vasta 2017. En tiedä, tuleeko enempää vlogeja kuvattua kuin tämä ja se joutuu vlogiputkin, niin en tiedä vielä. Katsotaan. Aina sen mä tiedän, että huomiselle siirtyy noin laulujutut. Ei kun vois muuten laulaa tänään joulukiertue täksi päiväksi jakso. Koska miksei ja vai niin kun joka päivä pitäisi tulla uusi jakso, niin kuvataan tänään ainakin yksi. Ai niin, ja mä unohdin estää toi.
Ai vitsit. Housu tippuu. Joo, täksi päiväksi vielä tulee lauluvideo. Ja huomennakin tulee jopa kaksi laulu. Eiku, se on sitten 4 video. Jos mä niin tulee huomenna, niin mä tahdon laulaa. Kia tulee. Ja sitten mä teen joulukiertue ja sitten Popeda laulu juttu, Popeda laulu hetki juttu, niin joo. Mut joo, tää jakso rupee olemaan tässä. Se on sitten moro ja tilatkaa kanava, se on moro. Joulupukki, joulupukki. Kiivoita portaa vannukki, eikä takkaa paina selkää, käypä tänne emme pelkää. Onko meille monen tuttu, kukkalokkiin karvanukku, täällä on myöskin kililapsen, hirtasilmälapsen. Joulupukki, joulupukki, valkoportaa vannukki. Mitä iltaan joku hemmo, täällä meitä ilmoitamme. Terve tullut meille aina, käypä tänne puuta paina. Tai jos leikkiin tahto tulla, kahta hauska palkkaan tulla. Terve teille, kiitos, kiitos, kiitti lapsen, kiitä silmäisiin lapsen. Terve teille, pienokaisen, leikkiväisen, laulavaisen. Koska tää ois niitä hetki, vaan on vielä pitkä retki. Kuusi luota, kuusi luokseen, mulla on matka suhteen luokseen. Joulupukki, joulupukki, valko kartaa vannukki. Vielä pieni hetki, vaikka onkin pitä retki. Tässä tuomme sulle viet. Kiltit lapset, kirkasilmät, silkohapset, tässä on teille muistiaiset, pitkä pienen joulumaistiaiset. Kulkea kuin aion miesi. Oi loukki, ystävämme joulupukki. Kiitos vaan nyt, kiltit lapset, kirkasilmät, silkohapset. Tässä on teille muistiaiset, pienet joulumaistiaiset. Kiitos sulle, oi loukki, ystävämme joulupukki. Taas kun päästään ensi joulu, tervetuloa meitä kouluun. Hyvää joulua toivotaan Jon ja Loks, joulupettäjään 2022. Teille kaikille hyvää joulua, jee! Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta teille kaikille.